Oikein mahtavaa perjantai-iltaa, hyvät messuvieraat. Ja nyt hyvä GoExpo-väki. Täällä Kuntomessujen GoExpo-areenalla on alkamassa historiallinen muotinäytös. Nimittäin ensimmäistä kertaa GoExpon historiassa mennään astetta isommalla asenteella muotinäytöksen pariin. Nimittäin tänne lavalle astelee seuraavaksi Varusteleka. Ja ehdottomasti kannattaa tulla myös huomenna messuille ja sunnuntaina, nimittäin jokainen muotinäytös on täysin erilainen ja kertoo omalta osaltaan Varustelekan historiasta. Joten tervetuloa mukaan seuraamaan tätä upeaa näytöstä. Minulla on ilo pyytää tänne lavalle Varustelekan perustaja. Tervetuloa Valtteri Lindholm, olkaa hyvä. Aplodeja hyvä yleisö. Heippa vaan kaikille. Joo. Nyt olisi Varustelekan ihan maailman ensimmäinen Varustelekan muotinäytös. Ja kuten sanottiin, niin joka päivä on erilainen. Käydään läpi vähän Varustelekan historiaa ja esitellään myös asioita, mitä te kaikki voitte ostaa rahalla meiltä. Mutta Varustelekan historia on tosiaan semmoinen, että perustin sen 15 vuotta sitten, olin silloin 21 ja olin juuri päässyt opiskelemaan Helsingin yliopistossa. Ja sitten mä perustin semmoisen pikku nettikaupan sivuduuniksi rahattomaan opiskelua ja 3 kuukauden kuluttua mä olin täyspäiväinen yrittäjä. Ja tässä ollaan nyt viime vuonna. Varusteleka teki 12,6 miljoonaa euroa liikevaihtoa ja työllisti sen noin 60 ihmistä ja näin edespäin. Kuitenkin silloin aikoinaan, kun mä perustin Varustelekan, mulla oli 1000 euroa rahaa, millä mä sen tein ja sekin oli lainarahaa. Ja hyvin niin kuin pienestä lähdettiin liikkeelle. Taustana oli se, että mä harrastin airsoftia. Eli ammutaan toisia tämmöisillä kuulapyssyillä metsässä. Tässä on itse asiassa mun ihan ensimmäinen airsoft-pyssy. Ja ongelma mulla ja muilla kuulapyssypelaajilla oli silloin, että kun pitää ampua mahdollisimman monta ihmistä mahdollisimman nopeasti, niin mistä saa niinku ratkaisut lippaan vaihtoon opiskelijabudjetilla? Silloin oli jotenkin helpompi pistää niinku sellainen firma pystyyn. Nykyään ehkä olisi vähän toisenlaista, mutta ei muuta kuin ensimmäinen malli sisään. Eli tässä on se, mistä kaikki alkoi. Tällaista tavaraa me myytiin. Siinä on käytetty Saksan armeijan maastapuku ja halpa kiinalainen kopio eteläafrikkalaista taisteluliivistä ja käytetyt maiherit ja kenttälakki. Ja siinä onkin kaikki, mitä terve nuori mies tarvitsee metsässä leikkimiseen. Ja tää setti silloin aikoinaan maksoi ehkä 60 euroa tai jotain sitä luokkaa, eikä se edelleenkään niin hirveän paljon kalliimpi ole, vaikka ylijäämän hinnat ovatkin hiukan nousseet. Sitten vähän ennen kuin mä perustin firman, niin mä rupesin jo järkkäämään itse airsoft-pelejä. Ja airsoft-pelithän on parhaimpia silloin, kun ottaa jonkun teeman. Ja yksi tosi Suomen ilmastoon sopiva teema on tää Vietnamin sota. Ja niitä pelejä me järkättiinkin sit tosi paljon ja oli semmonen aika, kun Varusteleka oli varmaan maailman pohjoisin armeijan ylijäämäkauppa, mistä sai Vietnamin sodan keräilymilitariaa. Meillä on edelleenkin sitä pikkasen jäljellä, mutta yllättävän paljon se tavarasaatavuus on kuihtunut koko 2000-luvulla. Sitten semmonen yllättävän tärkeä tekijä Varustelekassa oli mustat SWAT-hattikamat. Eli perus mustat erikoisjoukkojen setit, mitä näkyy ihan jokaisessa elokuvassa silloin, kun pahikset menee niin pahiksi, että pitää laittaa ne erikoisemmat tyypit hommiin. Ja tässä on semmoinen mielenkiintoinen juttu, että näitä kun me myytiin, niin me huomattiin, että näitä ei oikeastaan mennyt enää niin paljon airsoftajille, vaan niitä meni ihmisten ihan jokapäiväiseen tavalliseen käyttöön. Koska suomalaisten lempiväri on nyt ja on aina ollut musta. Ja tässä on niinku mustat siistit kengät, mustat reisitaskuhoustilman logoja, musta takki. Ja alla on kaikkea mustaa kivaa ja ilmeni, että loppujen lopuksi tää on se, millä me tehdään kaikkein eniten selkeää rahaa. Myydään mustia perus hyvännäköisiä vaatteita suomalaisille ihmisille. Ja siitähän me päästään siihen, että kadulla kulkee nykyään tosi paljon jengiä, josta näkee aika pitkältä, että mistä ne ostaa vaatteensa. Ja Suomi on siitä hieno maa, että jos te näette tämän näköisen tyypin kadulla, niin ihan ekana ei tule mieleen, että se on joku uusnatsi. Ekana tulee mieleen, että ei vitsi mikä Varusteleka nyrtti. Mutta se ei tunnu pahalta, se ei ole mikään poliittinen sitoutuminen. Ja toki nämä ovat erittäin käytännölliset, älykkäästi valitut vaatteet, jotka eivät maksa juuri mitään, mutta on ne
pikkasen ulkonäöltä leimaavia, jos sä pukeudut pelkästään tämän tyyppisen varustelekaan. Mutta jossain vaiheessa myös sitten Helsingin hipsterit huomasivat, että sä voit joko mennä Uudenmaan kadulle ja ostaa sieltä vähän niin kuin valmiiksi kulutetun Kiinassa tehdyn kopion Jenkki-armeijan maihinnousutakista 300 eurolla, tai sitten sä voit mennä varustelekaan Konalan erämaahan ja ostaa samanlaisen takin ihan oikeana aitona käytettynä ja oikeasti kulutettuna 30 eurolla. Ja hipstereidenkin myötä niin me ruvettiin pikkuhiljaa olemaan sellainen sosiaalisesti hyväksyttävä koko kansan vaatekauppa. Ja jossain vaiheessa naistenkin muotiin tuli sitten olivivihreä, parkat ja kaikki muu tällainen. Ja sitten hiukan sen jälkeen jossain vaiheessa mekin herättiin, että itse asiassa kun meillä on tätä tavaraa, mitä myydä naisille, niin me voitaisiin oikeasti sitä myös koittaa markkinoida niille. Toki meidän naismarkkinointi lähti kunnolla käyntiin vasta 2000-luvulla. Tämä maastokuvio on siitä olennainen, että käytännössä kaikki alle 16-vuotiaat suomalaiset teinitytöt käyttää ainakin kesätakkina Saksan armeijan kesäkenttätakkia. No, yksi asia, mitä Suomessa on hyvinkin paljon, on metsä. Messukeskuskin on sillä lailla ovelasti sijoitettu, siis Suomen suurin ja tärkein messukeskus, että lähtee pikkasen tuohon suuntaan, niin alkaa Helsingin keskuspuisto. Ja siitä keskuspuistosta voi käytännössä kävellä katkeamatonta metsää pitkin Lapin puurajalle asti. Pari tietä ja junarata ehkä joutuu kävelemään yli, mutta joka tapauksessa niin me suomalaiset ollaan semmoinen kansa, että kaupunkilaissuomalaisillakin on loppujen lopuksi yllättävän iso metsäsuhde, vaikka ne ei sitä itse tajua. Vertaa vaan semmoisen jengiin, joka asuu maissa, missä niitä kaupunkeja on oikeasti paljon ja kaupungin ulkopuolella pelkkiä peltoja. Hirveän tärkeä asia, mitä me tarjotaan suomalaisilla, on se, että kaikki muut mestat täällä Go Expossa on sellaisia, että kyllä sä saat ihan hyvät eräkammat, jos sä pistät 2 kuukauden palkan siihen varusteлекasta, sä saat päivän palkalla suunnilleen kokonaisen erävarustesetin. Ja jos armeijat pystyy näillä elelemään vaikeassa maastossa ja tappamaan muita ihmisiä, niin kyllä sä pystyt lähteä nuksion käymään meidän varusteilla. Ne on ihan riittävän hyviä siihen. Ja me ei pidä näitä showta turhaan pitkinä. Meidän show alkaa lähentelee loppuun. Mutta yksi kovin tärkeä, mulle henkilökohtaisesti merkityksellinen vaihe varustelekan historiaa on vielä läpikäymättä. Iso osa vaatteista, mitä te tulette kohta näkemään, on sellaisia, että me ei oikeastaan enää kauheasti myydä niitä. Tai ne on ainakin loppu, tai niistä on enää muutama koko jäljellä. Johtuen siitä syystä, että kysyntä näissä on loppujen lopuksi aika pientä ja tehdaserät aika suuria. Tässä olisi Suomen armeijan malli 1936 varustekokonaisuus, josta housut, takki tai paita ja hattu on kaikki sellaisia, että ne on itse varustelekan tekemiä tarkkoja kopioita sota-ajan varusteista. On pieni ihmisryhmä, jotka tarvitsee näitä harrastuksiinsa ja jotkut jokapäiväiseen elämään. Ja näitä me ollaan tehty. Seuraava setti on sitten taas semmonen, että erityisesti tänä vuonna ihmiset saattaa ymmärtää, että minkä takia mua pelotti tämän varustekokonaisuuden tuominen markkinoille. Tässä on siis suojeluskuntien malli 27 sarkapuku, mikä on muun muassa vahvasti tuttu elokuvasta Talvisota. Mutta ei tästä silloin, kun me tähän julkaistiin, niin tullut minkäänlaista poliittista rähinää. Päinvastoin ihmiset kehu sitä, että tämä on hirvittävän hyvä eräpuku. Paljon hyviä taskuja, lämmintä sarkakangasta, hirveän hyvälaatuista kangasta ja niin edelleen. Toki me ymmärrettiin, että no itsehän eräilen juuri nimenomaan tässä puvussa, mutta ihan kaikki ei pysty nykypäivänä lähteä metsään näissä kamoissa. Joten me tehtiin samasta kankasta myös moderni maastopuku. Tämä puku ja se moderni maastopuku on valitettavasti loppu, koska sitä kangasta ei tällä hetkellä saa lisää, mutta jos saa ikinä lisää, niin me tullaan tekemään uusia eriä kyllä. Mun ehkä henkilökohtainen suosikki meidän toisen maailmansodan varustekokonaisuuksista on tässä. Malli 1936 panssarimiehen kenttäpuku, joka on siis mustaa nahkaa. Ja tää oli yllättävän suosittu esine historiallisten moottoriajoneuvojen harrastajien kanssa, moottoripyöräilijöillä ja lisäksi myös eräällä muulla homogeenisellä miesryhmällä. Mutta mitkä varusteet. Näissä on se ongelma, että
muutenhan me myytäisiinkin näitä, mutta meillä meni vähän sukset ristiin se tehtaan kanssa, mikä näitä nahkakamoja tekee. Meillä on löydetty nyt uutta tehdasta tekemään meillä nahkakamoja, mutta onneksi itse sain poistettua itselleni täydellisen malli 36 nahkapuvun. Tosi kätevä muun muassa tässä syyskuun talvessa. Jotain meillä on vielä kuitenkin nykyään myynnissä. Tässä on tuo sama malli 36 kenttätakki, mitä nähtiin aikaisemmin. Malli 36 kenttälakki eli verikauha, mutta armeijan uudessa malli 05 maastokuviossa. Tämä takki on tehty melkein Suomessa eli Turussa ja se tuli ihan tällä viikolla myyntiin. Lakki tehdään Virossa ja niitä me pidetään varastossa ihan koko ajan. Mutta näin. Se oli oikeastaan sitten siinä. Me ei pidetä liian isoa esitystä. Suuri kiitos kaikille malleille. Suuri kiitos työryhmälle, joka osallistui tähän homman tekemiseen. Ja suuri kiitos teille, kun tulitte katsomaan. Mukavaa nähdä teitä näillä näin sankoin joukoin. Ja sitten mä tosiaan muistuttaisin, että jossain, mä itse asiassa, mulla ei mitään hajut missä suunnassa, mutta jossain tuolla on varustelekakontti, mistä saa todennäköisesti näiden messujen hintalaatusuhteelta ainakin parasta ulkoilukamaa. Ja huomenna sitten, mikäli teillä on monen päivän liput, niin nähdään kello 13 toisen aivan eri muotinäytöksen merkeissä. Kiitos. Heippali hei. Kiitoksia Varustelleka ja kiitoksia Valtteri Lindholm. Annetaan vielä raikuvat aplodit kaikille malleille ja niin kuin Valtteri sanoi, niin se kontti kyllä löytyy sieltä retkimessujen puolelta. Käykää ehdottomasti siellä tutustumassa myöskin Varustellekan tarjontaan. Ja hyvä messuväki, meillä on vielä yksi ohjelmanumero. Tässä on pikkuriikkinen tauko.